5, 4, 3, 2, 1, start! Niin, aikaa on! Eli tässä alussa niin tosiaan joku hihkaski, että aikaa on, ja se on ihan totta. Ensimmäinen minuutti kannattaa ottaa yleensä suht rauhallisesti, koska siinä on myös mahdollisuus vetästää itsensä aivan piippuun hyvin nopeassa ajassa. Taktiikot on erilaisia, jotkut aloittaa nopeasti, väliin vaihtelee tahtia. Jotkut tekee kuin metronomi koko ajan samalla tahdilla. Ja jotkut tekee sitten ihan mitä sattuu, koskaan ei voi tietää. En tiedä mikä on paras taktiikka. Kaikki on tullut kokeiltua. Milla, rauhassa. Katse. Ja ensimmäinen minuutti tehty. Nyt jos yleisöllä tulee mieleen joku kysymys lajista, mikä askarruttaa, että miksi tehdään näin, miksi tehdään noin, niin voit tulla mulle se hiljaa sanomaan, niin mä otan esille tässä mikin kautta, niin kaikki saa tietää. Pelkistettynä kysehän on siis kahvakuulan nostamisesta pään päälle useita kertoja. 10 minuuttia on aikaa jokaisella henkilöllä tässä kisatilanteessa. Tuomari hoitaa laskemisen, ei tarvitse mitään muuta tehdä kuin nostaa ja hengittää. Säännöistä sen verran, että todellakin yksi kädenvaihto on kilpailijalle sallittu. Hän saa puhista, ähistä, murista, mutta puhua ei saa. Kilpailija on hiljaa. Tuomarit saa puhua ja valmentajat saa puhua. Yleensä saa huudella kannustushuutoja, mutta kilpailija ei saa jutella mitään. Menee. On hyvä tahti. Ei ole vielä valomerkkiä, ettei hätää. Tärkeää tosiaan kuulon pysähtyminen. Tekniikot sinänsä on hyvin erilaisia. Jotkut menee syvälle kyykkyyn, hakee sieltä voimaa tuohon ponnistukseen. Jotkut tekee sen hyvin terävästi matalalla. 3 minuuttia aikaa mennä. Tärkeintä on se, että tulee semmonen allemeno, sit kun sen kuulo on lähtenyt ilmaan. Eli pieni tai isompi kyykky. Ja käden pitää suoristua ennen jalkoja. Mikäli näin ei käy, niin toistoa ei lasketa, vaikka se rasitus tulee kuitenkin nostajalle. Eli sen takia tekniikkaa pitää kiinnittää huomiota, ettei tee turhaa työtä. Milla jalat. Anna heilahtaa ja katse perään. Saat vauhdin sieltä. Noin lava. Aplodit. Neljä minuuttia mennyt. Niin kohta vaihtuu käsi tai hyvin jaksaa. Hyvä on. Pidä vaan se. Jaloista vielä. Lyhyt rata vai? Puoliväli lähestyy. Noin. Yhdellä kuulla tehtäisiin puoliväliä. Yleensä on tyypillinen paikka, missä vaihdetaan kättä ja sitä yleensä 4 minuutin ja 50 sekunnin kohdalla odottaa jo aika kovasti. Käsi väsyy voimakkaasti.
ilahto on kriittinen, koska jos kuulla sattuu siinä putoamaan, niin tavallaan työ on tehty turhaan, setti loppuu siihen. Mahtavaa Taija, hyvä. Anna mennä vaan. Tosiaan kädenvaihtoon ei ole pakollinen, että tämmöisiäkin tapauksia on, että jollain on loukkaantuminen tehnyt pelkästään toisella kädellä. Se on ihan sallittua, mutta maksimimäärä vaihdoilla on tosiaan se 1. Tosiaan ennätyksen lukemat tässä oli 144 on tässä 16 kilon yhden käden long cycleissa se epävirallinen Suomen ennätys. Epävirallinen tarkoittaa sitä, että Suomen ennätyksiin lasketaan arvokilpailutulokset, eli SM-kisat tai EM-kisat tai MM-kilpailut. Nämä on ihan vaan kilpailut. 6 minuuttia on mennyt. Ja tästä virallisesta puolesta sen verran, että Suomessa painonnostoliitto, SPNL on tavallaan lajin, tai tavallaan vaan lajin katto-organisaatio. Sen alla on sitten seuroja, jotka järjestävät kilpailuja, osallistuvat niihin. Ja Suomen mestaruuskisat on tähän asti ollut sillä tavalla, että kevätkaudella ennen kesälomia yleensä on biathlonin eli 2-ottelun SM-kisat ja sitten syksyllä, kuten nyt oli Liedossa syyskuussa, niin oli long cyclen SM-kilpailu. Hyvin pyörii tai hyvin. Näiden perusteella sitten voi karsiutua esimerkiksi maailmanmestaruuskilpailujoukkueeseen. 7 minuuttia meni. No niin, voiton puolella. Lajia harrastetaan, eli kahvakuula harjoittelu yleensä Suomessa 100, eli jopa 1000 ihmistä harrastaa sitä kotona, saleilla, porukoissa, ulkona, sisällä. Ja se kilpailijoita on siitä joku osa, pieni osa. Meitä on, ketkä on kilpailuissa käynyt, niin noin 200 ehkä yhteensä. Aktiivikilpailijoita on siitä vähemmän vielä. Koko ajan tulee uusia, tänään Ilahto on paljon ollut uusia kokeilijoita mukana. Eli vaikka ei kilpailusta olisi kiinnostunut, niin nostamistekniikan opettelu kannattaa aina. Siitä hyötyy ihan siviilielämässä. Kehonhallinta, koordinaatio, kunto. Kaikki semmoisia, mitä tarvitaan koko elämässä. Ja 2 minuuttia aikaa. No niin Taija. Pistä menemään. Kymppi on nautiskele loppuun vaan. Hyvä. No niin, tyylikkäästi loppuun asti vielä. Hyvä, hyvä. Hyvä. No niin. Hyvä, hyvä. Vielä. 130 on paperia. Hyvä. Viisitoista sekuntia. Tikko!
5 sekuntia. Vielä yksi! Lukkoja, lukkoja, aikaa! Hienoa tekemistä. Eli mitä äsken hieltiin, niin seuraavaksi ensimmäinen miesten sarja, mistä pääsee mies kokeilemaan myös. Kaikki täällä 2-16 kilon puolella. Jännät paikat, kaikki tekee vierekkäin samoilla painoilla.